Karjalassa on alkanut heinäaika. Heinää niitetään muun muassa Alavuosen sovhoosissa. Heinä kootaan karjan talvirehuksi. Teijä jo varustette 16 tonnua heiniä ja 10 tonnua silossua. Viepide on varustua enempi 1200 tonnua. Heinät tänä vuonna olla ylen hyvät. Meidän sovhoosat, raatahdistikansat, raatahyvän hyvin tietää, että živataat pitää syöttää. Onko koronavirus vai ei pidä antaa heinää ja siivossa syvättä. On tänä vuonna 2060 päädy. On 1025 lehmää heijyspäin. No vielä meillä tänä vuonna tullut videlen 300 lehmää ja 300 syvättä nuorto. Vielä heijaksi pidä tuossa ladia heinät. Joka vuotta sovhoosu kylveä villua. Sovhoosan peldoloil kasvau ozrua, kagrua, heinu hernehty da muudugi villua. Gukarjala neljät voidas joga päiviä juvva hyviä magia dumaidua, alavuosan sovhoosan traktorista da lypsäjät ruotah aioi huondakses myöhä ildassah. Keskimäärin päiväs siellä lypsetäh 30 000 litrua maidua. Myö enempää on niin piemenny kuin maitoa. Maitoa, da sit kasvataan on syvättää, kudat myömen jäle. Kaikki on venjalda, za venjan poisil polio. Pluanus on suurendua sovhoosan karju. Sen mugah alavuosas kachutah nostua uuttu fermua.